Kantlas itellä on ollut mukavaa. Täällä on rento ilmapiiri. Kiva on ollut. Sotivasti haasteita. Että ei ole tullut aika litkeksi. Itse olen tehnyt vähän kaikenlaista, että koodaamista. Androidille olen tehnyt tuon Canvas TV-mobiilisovelluksen. Sitten olen AI:n kanssa tehnyt JavaScriptillä. Siinä on ollut ihan kunnolla hommaa. Sen lisäksi olen päässyt kuvaamaan muun muassa Korkeakoulun ravintola Dexi on opiskelijalähtöinen ravintola aivan kasarmin kampuksen sydämessä. D-rakennuksen keskiössä oleva ravintola on ainutlaatuinen. Sitten pääsin myös vähän editoimaan videoita, että aika lailla kaikenlaista. Kyllä, tossa kun tekoälyn keksin tai pääsin kokeilemaan sitä, niin sehän lähti kiinnostaa tosissaan, että tiedä vaikka lähtisi sitä alaa jatkamaan kunnolla. Haastavia hetki, niitä on vähän riittänyt kyllä joo. Androidin ei ihan helpoimmista tästä ollut tästä mukaan, mutta sitten kun se lopulta sai onnistumaan, niin sitten tuli kunnolla fiilis, että jes, nyt se onnistui.